vaivaa nähnyt tohon noin, niin... Tuo panna sen Jarille vettä. No niin, avatkaa nyt ne. No niin, avatkaa. No niin, nyt otetaan, täällä on... Anna nyt sen kylmästi. Mitä täältä nyt sit löytyy? Niin, se muistaa ennen. Kerkkusijäniä. Herk. Swarms. Joo, vetää kuulutta hedelmäpelistä. No niin, mä otan... Paprikaa! Jos mä otan mulle, niin sitten mä otan ne täältä. Noin. Siinä oli pari raaka. Siis tota, niinku kaksi, niinku yksi. Ei, saa Markuksella on kaksi. Ei, kun Markuksella on kaksi, kaikille muille yksi. Mä ajattelin. Markuksella on kaksi. Mä ajattelin, että vähän niinku match. Sanoit, että otan nää kaksi tälle. Eikö ne kaksi on silleen? Joo. Raaka. Tää on aika hyvä. Tää on aika mielettömän hyvä, joo. Kyllä. Champions, vielä the champions. Vielä sinne champignonin jälkeen. Ja rotapuuten kieli. Joo, se on hyvä.